kakkosaikaa vastaan. Kimi, jonka paras mahdollinen lähtöruutu huomiseen kisaan, on siis 11 tuon moottorivaihdon jälkeen. Kuinka paljon siitä sisuntuneena Kimi sitten tuon oman kierroksensa ajaa? Ainakin nopeasti hän oli tuon pettymyksen ja raivon puuskan pystynyt nollaamaan, mikä tuosta harjoitusten moottoririkosta varmasti aiheutui. Ei noussut jalkakaasulta. Ei yhtään, ja sitten tullaan tuohon mutkayhdistelmään ykkössektorissa. Sitten ei ollut sama kohta muuten, missä meni Schumacherilla hieman. Ei, oli mutka aikaisemmin. Joutui vähän nostaa tossa noin, se oli ylivoimaisesti nopea. Oho, Räikkönen tekee 40 turvin pohjat tuohon ykkössektoriin. Ai. Sama paikka kuin Michael veti. Siinä menee leveäksi, kuinka paljon se näkyy kellossa. Sen näemme aivan hetken päästä. Räikkösellä ei ainakaan yrityksen puutteesta ei voi syyttää. Kimi tulee ykkössektoriin, nimittäin aivan hirvittävää kyytiä. Ranskassa laskutoimitustamme mukaan 25 kiloa painavammalla autolla hän pystyy kilpailemaan tasaisesti Alonson kanssa kärkiajasta. Katsotaan mikä on tilanne. Tänä viikonloppuna kakkossektorin loppu näkyy, Battonin aika näkyy siinä ja mikä on Räikkösen tilanne. Edelleen lähes 40 Räikkösen eduksi tuo ero on. Ja jos se olisi niin, että Kimillä on edelleen tuo sanotaan parikymmentä kiloa painavampi auto, se tarkoittaisi 7-8 kierrosta huomiseen kisaan lähdettäessä. Se saattaa olla merkittävä ero. Ja nyt anna Kimi palaa tämä viimeinen osuus, viimeinen suora tästä kierroksesta oikein kunnolla. Ja menee kärkeen 30 erolla ja se on hämmästyttävä suoritus. Kimi ottaa kärkiajan haltuunsa, kun ainoastaan Fernando Alonso on jäljellä. Eli kyllähän tämä jännäksi menee. Kimi tekee sen, minkä pystyy. Katsotaan, mihin se sitten riittää. Se on toinen asia. Oli kova yritys Kimillä jo. Se näki